sitten. Itse ihan siistis kunnossa. Managerilla tuntuu menevän. On se, mä olin silloin kun se tuli, niin se oli ihan niinku KK. Vai niinku se manageri? Ei vaan Tupsu. Ei, mutta se manageri käy hyvässä kunnossa, se oli yhdessä vaiheessa. Ei kun se oli jo tullessaan vittu ihan sekaisin. Mulle se sanoi, oi Katja. Ei mä ei Katja. Biisillä on ollut noin 400 000 katsojaa.